olla jonkinnäköistä myytävää, kun lähdetään liikkeelle. Ja onko näin, että Ruohonen ottaa ykköspaikan, ei ota, vaan sieltä tulee Virtanen. Ja Virtanen ykköseksi, Koski kakkosena, Koski kolmantena. Ja Korova ollaan saatu kuntoon myöskin tähän lähtöön. Se on ollut kyllä selkeä piristys uisken tänä päivänä. Erilaista kalustoa saadaan myöskin näihin yleisen luokan koviin kahinoihin, eikä missään nimessä tarvitse hävetä Jari Antin ajosuorituksia eikä muitaan. Tuumaakaan ei ole annettu periksi ja mallikkaasti on menty nyt nostaa jo yksi pykälä ylemmäksi. Ollaan tuossa sijalla 4. Siis 1 ja 2 nousevat pykälää ylemmäksi tässä vaiheessa. Puntit ovat 4 kohdalta suiki tasaiset, kun lähdetään viimeiselle kierrokselle. Volkswagen-kuplakomennossa tullaan ja Virtanen on kärjessä. Koski edelleen 2, Ruohonen 3, 4 Kestimäki. Ja nyt on ongelmia Lehtosella, mikaauto.fi-kalustolla. Näin on ajot ajettu, voisi sanoa. Ja uskoisin, että enää ajetaan hyvin varma päälle ja toivotaan, kun ähtäripoika nousee 3. Ja nyt ollaan jo lähellä suoraa jatkopaikkaa, nimittäin Jari Antti on tuossa lähellä 3. ja finaaleiden puolelle menossa. Pystyykö hän vielä pääsemään Kosken ohi tuolta takaa? Toki Petteri Koski on kokenut kuljettaja tuossa edellä, eikä kovin hervosti mene minkälaisiin miinoihin ynnä muitteen jujuihin. Koski ottaa ihan samanlaiset ajolinjat ja päättää ottaa, kuvittelee mielessään, mitkä olisivat nuo parhaimmat tuolle kalustolle, ja ottaa juuri saman tyyliset. Näin mennään ja tullaan 6-5 Virtanen. Virtanen jatkaa ja 6-1 Petteri Koski jatkaa.